epävarmuus on selkeästi aistittavasta. Tämä ei olekaan mitään normaalia urapolkua. Me ollaan niinku murroskaudessa. Että... Mitä sä pystyt myymään sun ideat? Jos haluat olla tosi hyvä koodari, niin se ei riitä, että osaa jutella tietokoneen kanssa. Harva firma haluaa niin sanotusti kusipäitä kuitenkaan. Tervetuloa podcastiin. Meillä on täällä vieraala Iiro Nurmi, Junctionin toimitusjohtaja ja sitten Manolis Huuki, kokoomuslainen politiikan kommentaattori. Ja tänään tosiaan puhutaan siitä, että minkälainen työelämä tulee olemaan tulevaisuudessa ja minkälaisia taitoja nykyisten nuorten kannattaisi hankkia itselleen, jos haluaa sitten maksimoida omat mahdollisuutensa työmarkkinoilla. Ja, totta, vielä alkuun haluaisin vähän vielä esitellä itsenne ja omaa taustaa. Joo. Hei, ki kiitos kun sanoit podcastissa. Tosiaan Junctionin toimitusjohtaja ja Junction on tämmöinen äh, koodaustapahtuma ja koodariyhteisö. Eli tehdään monia tapahtumia erityisesti teknisen alan osaajille ja opiskelijoille ja niistä kiinnostuneille. Äh, Meitä ehkä isoiten tunnetaan tuosta vuoden päätteeksi tehtävästä isosta tapahtumasta Suomessa, jonne tulee noin 1500 osallistujaa miltei kymmenestä tuhannesta hakijasta. Ja taitaa olla maailman kansainvälisin myös tapahtuma Häkätoneista. Meillä oli viime vuonna 105 kansalaisuutta, mutta sitten tuon ison tapahtuman lisäksi me ollaan alettu ajantaa myös ulkomaille. Meillä on yli kymmenen tapahtumaa tulossa ulkomaille paikallisia tämmöisiä Häkätoneja ja sitten myös onlineissa rakennetaan sellaista tekijäyhteisöä, missä jengi voisi tehdä. On tehdä. Aina, se tarkoittaa varmaan siis Verkossa, nettiä. verkossa no. kaiken näköisiä pieniä haasteita ja yhteisöä rakentavaa toimintaa, keskustelua ja tällaista. Okay. Mikä, haluatko vielä pikkasen niin Pohjusta, että mikä on hackathon? Mitä? Joo. Se on varmaan aaltolaisille tuttu juttu. Mutta niin no ne ei se ei... nyt kaikille sekään ole. Äh, se siis on sellainen tota, yleensä vaikka viikonlopu yli äh, kestävä tapahtuma, missä yleensä ohjelmoijat, designerit ja yrittäjät tulevat yhteen ja rakentaa jonkinlaisen projektin viikonlopun aikana, eli tosi nopeasti nopeasti pitäisi jotain saada aikaa, mikä meidät ehkä vielä erottaa siinä, että me tehdään tosi isoa semmoista tapahtumaa ja sitten kaikki sisältö tulee vielä oikeaan maailman ongelmista, eli bisnekset, yritykset tuo sinne oikeasta liiketoiminnastaan haasteita, mitä sitten pyritään ratkomaan ja tavallaan luovasti sitten nopeasti saa yritykset siitä kanssa uusia ideoita. Että et se, semmoinen uh, hacker <laughs> hakkerit tulevat rakentamaan omia juttuja. Okei. Okay. Sitten Manolis, olis sun taustasta vähän enemmän vielä. Mitä kertoisit? No jos tiivistetysti, on itse tunnetusti tällainen kreikkalainen pitkän kaavan puhuja, mutta todetaan näin, että puoliksi kreikasta taustaa on sitten asunut siis Suomessa ja melkein koko ikäni ja nyt sitten niin koulutausta, että lukiot käy nyt olla äidin kotipitäjässä sitten nyt Turun yliopistossa viimeinen vuosi menossa, eli on tässä nyt Kandio tehnyt ja gradua paukuta ja poliittinen historia että sellainen niin kuin historian taustan, niin kuin millä mä rakennan omia niin kuin selityksiä maailmalle, niin kuin mä oon sisällä ja pohdin asioita, että tykkään siitä ja tällä hetkellä tosiaan politiikassa mukana, että kuntatasolla, että kaupunginvaltuutettu ja tuolla kannuksessa ja sitten tuota ollut kiinnostunut niin kokoomus nuoressa asio niin asioihin vaikuttamisesta, että on ollut siellä nyt sitten neljä ja puoli vuotta toiminnassa mukana. Mutta nyt viimeaikaisia projekti just tosiaan, että ruvennut ottaa kantaa niin kuin enemmän julkisuunkin kautta näihin asioihin. Niin on myös oma podcasti tällä hetkellä. Kyllä joo ja sille nimellähän se menee, että on ollut vähän ajatusta, että laajennetta sitä keskusteluilmapiiriä, että Suomessa kuitenkin on vielä hyvin vähän tällaisia pelkästään politiikkaan suuntaavia blogeja ja jos on, niin on sitten yleensä silleen, että saa vaan viestit ulospäin jotakin sitä omaa juttua, se ei siinäkään mitään pahaa, on, mutta sitten se debatti ja se dialogi, niin sitä on aika vähän, että se on edelleen, niin voisi sanoa, että monopoli tuolla, niin kuin, niin kuin niin kuin maksullisella medialla tällä hetkellä, mutta varmasti rantautuu Suomeen, niin kuin se on Yhdysvallassakin lähtenyt käyntiin tässä kahden kolmen vuoden aikana. Yes. Hyvä, mutta sitten tähän päivän kysymykseen, Miten, mitä te niin kuin lähestyisitte sitä, että mitkä, mitkä nykymaailmassa on, on sellaisia taitoja, joita nuorten kannattaisi opetella ja opiskella? Joo, mä sanoisin näin, että jos itse mietitään niin historian kautta, niin me ollaan siirrytty aikanaan tästä omavaraistaloudesta, eli että on ollut viisi lehmää avetassa ja sitten ollut kanoja pihalla ja okei rahayksikkökin on ollut olemassa, mutta keskitytty siihen, että oman niin kuin, pihan antimilla ja metsäantimilla eletään, niin sitten ollaan siirtynyt teollistumisen seurauksena tähän. Niin kuin rahan käyttöön ja vähän tuntuu nyt, että me ollaan niin kuin murroskaudessa, että jos kerta ollaan menty omavarastaloudesta tähän niin kuin rahatalouteen, niin me ollaan nyt siinäkin niin kynnyksessä, että siihen liittyy tämä virtuaalivaluutta yhtenä niin kuin, niin kuin osiona, mutta sitten mä näkisin, että kyllä tämä taitoihin liittyen niin tulevaisuudessa niin kuin se työn, työn muotokin on nyt muuttumassa taas uudestaan, että jos ennen mentiin tehtaaseen töihin leimattiin se kortti ja lähdettiin kotiin, niin nythän se vaatii sellaista kouluttautumista jatkuvalla syötöllä. näin mä tiivistäisin se taas tälle historiallisella niin kuin, että omasta maailman näkökulmasta. Niin ja tuossa oli mun mielestä tosi hyvä toi jatkuva oppiminen äh, mä, mä, koen, että, et ei ole niin kuin, on aika tyhmää sille lähteä panostaa ihan pelkästään yhteen asiaan. Että kyllähän pitää olla tietynlainen niin kuin laaja kokemuskenttä aika monista asioista, ainakin Miltä se trendi näyttää, että, että meillä on tosi muuttuvaa työtä? Useimmiten tietotyötä. Tietotyö se on se, on niinku se mihin suomalainen yhteiskunta nyt kokonaan rakentuu oikeastaan, joka tarvitsee tosi laajan skaalan silleen, aika joustavaakin ajatteluprosessia. Mutta siihen mun mielestä liittyy kuitenkin kaikista eniten kommunikointitaidot. Et miten sä pystyt ajatuksessa tuomaan esille, mitä sä pystyt myymään myöskin itseäsi tietyllä tapaa, että miten sä pystyt myymään sun ideat, myymään sun tuotteet, myymään kaiken sun osaamisen, niin liittyy hirveän vahvasti ehkä nykypäivään, koska ää, ainakin oman kokemuksen mukaan, mitä nyt nuorten kanssa toimiessani, niin, tai nuor, me, meidänkin firma on täysin keskiarvosti varmaan 22-vuotiaita, me ollaan, ollaan tuossa firmassa niin sen huomaa, että semmoinen pieni epävarmuus on niin kuin selkeästi aistittavasta aika monelta, että ei olekaan mitään normaalia urapolkua, mitä kaikki nyt lähtisi tavoittelemaan. Eli jopa se, että sä kouluttaudut tietylle alalle hyvästä yliopistosta, ei pakolla tarkoita yhtään sitä, että sä tulisit tekemään sitä, mihin sä oot koulutettu. Niin tavallaan kyllä se semmoinen niin ihmistaidot, on oletettavasti tulevaisuudessakin se aika ykkösjuttu ja varsinkin silloin, kun jos mietitään sitten tulevaisuuden, että teknologia kaikesta manuaalisesta työstä voi, voi tulla niin kuin muuttamaan, ettei sitä ole sitä työtä, niin tota, silloin ne kaikki, mikä me, meistä tekee ihmisen, niin on, tulee olemaan merkittävämmässä tekijässä, mutta hyvin vaikea ainakaan mitään sanoa, että kannattaa nyt opetella koneoppimista tai kannattaa nyt opetella JavaScriptia, koska se on, se on, ehkä enemmän se ajatusmalli, mitä sieltä kannattaisi oppia. Että pystyy oppimaan jatkossakin niitä uusia taitoja. Eli jos, jos haluaa olla tosi hyvä koodari, niin se ei riitä, että osaa jutella tietokoneen kanssa, vaan pitää osata jutella muidenkin ihmisten kanssa sitten. Että. No kyllä sekin voi riittää. Mutta <laughs> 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 sanotaan, että vahvemmin se sitten korreloi siihen, että miten, miten se myös ihmisten kanssa tuu toimeen. Ja varsinkin, ku, miten sä erottaudut ehkä jos puhutaan vaikka tosta koodauspuolesta, niin kyllähän on tosi hyviä koodereita, mutta miten sä pystyt sitten ilmaisee tai toimii tiimissä tiimis ja ole hyvä tyyppi niin sanotusti hyvin toimeen tuleva tiimissä, niin onhan se tosi arvokasta, että, että harva, harva, firma haluaa niin sanotusti kusipäitä kuitenkaan tota, palkata. Siitä voi olla tietenkin monta mieltä, mutta, mutta niin kuin, kyllä, kyllä semmoiset ihmistaidot varmasti tulee tulevaisuudessakin olemaan aika ykkönen siellä. No. no mä oon samaa mieltä sen, mitä sanoit alussa just tästä, no etenkin ihmissuhdetaidosta, mutta etenkin tästä mainitsin, että se muutos on niin kuin jatkuva, mm. että se niin kuin tietysti on aina helppo itse käyttää esimerkiksi itse, niin kun tässä nyt on lähestynyt kuitenkin 30 ja on sitten miettinyt näitä tulevia niin kuin työpaikkoja ja mille alalle kouluttautuu, niin itsellähän on niin generaalisti tutkintatulos, että se ei ole niin lääkäri tai sitten joku, mikä voisi olla joku toinen vastaava poliisissa kouluttautuja se on varmasti se, se, se niin kuin tietty spektri, mitä tätä töitä tekee. Eli, eli niin kuin varmaan se niin kuin jatkuva oppimisen niin kuin kannustus pitäisi olla niin kuin työelämässä. Ja niin kuin tämä koodaamisasiakin, mä oon just sitä miettinyt, että et munkin varmaan olisi ihan hyvä käydä jollakin kurssilla. mä tiedän kannuksestakin yhden eläkeläisrouvankin, joka on kertonut, että se on koko ajan elämänsä aikana. Ei se itse asiassa sanonut ääneestä näin, mutta se niinku tuli puheesti ilme, että sehän on koko ajan niinku kouluttanut itse Se on käynyt yllä kansalaisopiston kursseilla ja sitten sillä on niinku just sitä, että se on opiskellut ohjelmointi joskus 20 vuotta sitten sen ajan uusi juttu. Sitten on kieliä ja sitten jotain pal niin palkanlaskentaa. koko ajan sitä filosofian maisterin tutkintoa on parantanut. Eli, eli sillä niinku pitänyt itse itsensä koko ajan, niin kuin, äh, mikä se termi voisi olla, että sinä, niin kuin, hyvänä niin tarjota itsensä töihin sitten, että on, on ollut hyvässä asemassa siinä mielessä. Sä... Niin, mä, mä tunnistan tuon generalistin itse, mm. että e e lä niin halusin spesialistiksi, että mä halusin oppia mahdollisimman vaikeita asioita tietotekniikasta, kuten vaikka äh, tekoälyä tai halusin, halusin niin panostaa siihen. Tiesin, että musta mä, en, mä en halua äh, tulla rakentelemaan algoritmeja loppuelämääni. Niin. mutta sitten jossain vaiheessa se mun persoonallisuus vaan sanoi, että mä tajusin, että mä, mä tykkään niin monesta asiasta, että mua ei ole luotu semmoiseen niinku putkityyppiseen täysin fiksoituneeseen tavoitteeseen, Ää, ainakaan sillä lailla, että mä tekisin yhtä asiaa pelkästään, niin se oli mulle sitten, mun oli pakko vaan niinku todeta, että okei, okay, no mun on sitten pakko vähän laajentaa sitä mun osaamista ja, ja sitten katsoa niitä mun vahvuuksiin. vahvuuksia, mutta onhan se oikeasti myös tosi tärkeää, että meillä on niitä huippuosaajia tietyissä aloissa, että kyllä se rehellinen myös ää, todellisuus tulee olemaan vielä jatkossa, että jos sä osaat kaikkea vähän, niin oot se silti, kyllä se tulet hävi, kun ihmisiä riittää siihen työhän, mitä, mitä haetaan, niin kyllä mä niin kuin palkkaan, sanotaan nyt kuvitteellisesti isossa firmassa, mä palkkaan nimenomaan ne parhaat niihin yksikköihin, missä on niiden osaaminen. Mutta siinä on sitten taas laaja spektri, että mitä se nykyään se tosi hyvä asiantuntija tarvii myös osaa, että se ei voi olla vaan semmoinen todella ää, putkikatseinen hmm. yksilösuorittaja. Mielestäni niin tässä pari asiaa tulee heti mieleen, siis jos mainitsit näistä niinku professioaloista, että jos, jos ajattelee vaikka just poliisia, lääkäriä, juristia, mitkä on tämmöisiä niin kuin, tiety, siis nimenomaan niin prof, professioaloja, niin, niin tota, ja joihin on semmoinen niin suora, suora niin putkimainen koulutus, niin, jos, jos nyt mietin omaa alaa lääketiedettä, niin kyllä sekin on ihan varmaa, että, että lääketiedet tulee olemaan tässä seuraavan niin 10-20 vuoden aikana murroksessa just es, esimerkiksi tämän tekoälyn takia, että et varmastikaan se muutos ei tapahdu mitenkään älyttömän nopeasti, mutta kuitenkin ennemmin tai myöhemmin tekoäly jollain tavalla tulee lääkäreille työkaluksi ja, ja tota, silloin myös on niin kuin, että et vaikka, vaikka olisi kouluttautunut o, niin kuin jollekin yks, yksittäiselle alalle, niin totta kai se, että jos, jos pystyy pysymään sen niin kun muutoksen, muutoksen, mukana, niin silloin, silloin se niin kun, silloin, niin kun parantaa niitä omia työllistymismahdollisuuksiaan. Toinen juttu, mitä sitten taas sanoit, niin kun viittasit siihen, että olet, niin generalisti ää, tyyppinen. Mä tunnistan ihan saman jutun itestäni. Ja, ja tota sit, niin sitä on, on miettinyt, että, että varmaan yksi, yksi asia, mistä voisi olla hyötyä ihmisille, olisi just se, että miettisi, miettisi niitä omia, niin kuin sen oman persoonan vahvuuksia, että mitkä on, mitkä on niitä asioita, että missä on tosi hyvä, ja tavallaan niin kuin miettii siltä pohjalta, että, että mitä, mihin voisi niin kuin, siltä pohjalta, että minkälaisia työtehtäviä voisi lähteä tekemään sitten, että toki, toki niin kuin heikkouksiakin on ne on hyvä tiedostaa, ja niitä voisi sitten niin kuin lähteä kehittämään, mutta just se, että jos, jos niin kuin esimerkiksi vaikka... vaikka tota, huomaa, että on, on niin kuin tosi ekstravertti tykkää mm. olla ihmisten kanssa, niin sitten se voi vähän niin kuin, siltä pohjalta voi funtsia sitä, että, että mitä, mitä se työ niin kuin ikään kuin voisi olla. Että. Mm. Ja mun mielestä nyt kun vielä, vielä niin painotit että nuorten, nuorten ihmistä, että mitä, mitä ni, mihin niiden kannattaa panostaa, niin mitä mä oon huomannut ainakin, mikä on mun mielestä hyvä asia, mutta voi olla välillä vähän vaarallinenkin se ää, yrittäjyyspiireissä Erityisesti ja nuorten ihmisten kanssa toimiessa, mä oon huomannut, että kuinka tärkeää nykyään työlle on saada joku merkitys. Et, et ei haluta vaan töihin rahan takia. Et se on sen rahan merkitys siinä työelämässä on mun mielestä pienentynyt ihan selkeästi. Ää, mikä ennen oli, että turvallinen työura, niin nykyään se on mieluummin niin kuin melkein yrittäjyys. Et jos katso kymmenen vuotta taaksepäin Suomeen. Ja, ja ketkä halusivat olla yrittäjiä, niin va, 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 vaikka yliopistossa valmistuneet, niin eihän se, se oli joku promille tai no, no. yksi hullu, joka ei saanut voin, muuta voin töitä. Niin. Joo. Ja nyt se on niin kuin yli 20 pinnaa, kun haluaa oikeasti seuraavaksi aa, yrittäjäksi. Ja, ja siinä on välillä vähän, vähän tota vääriä uskomuksia, että mitä se yrittäjyys, että se on, sitä, se on sitä hauskaa ja sitten pääsee ajaa helikopterilla ja rahaa löytyy. Ja todellisuus ei ole pakolihan se. Uh, mutta toi työn merkittävyys, niin se on ihan selkeästi, mitä mä oon niinku huomannut, ja mikä on mulle tietenkin tosi tärkeää, että et, et, et halutaan tehdä sitä, mitä, mitä just nyt halutaan, mutta sitten se on ehkä välillä saattanut joitain ihmisiä ajaa siihen, että työn pitää olla hauskaa, työn pitää olla merkitsevää, työn pitää olla sitä, että sulla on hirveästi valtaakin siinä vaikuttaa omiin asioihin, niin ehkä nuorten kuitenkin pitää muistaa sekin, että et, työmarkkinoilla vielä, jos sulle ei työkokemusta, niin sä et ole niinku ensikertalaisen silleen, että nyt, nyt mä oon vuodet töissä, että milloin, milloin mä pääsen niinku tuohon tota, c levelin portaalle. Et aika ihan rehellisesti mun kaveripiiristä löytyy monia, jotka on tosi epätyytyväisiä niiden työtilanteeseen, koska niille on myös myyty tätä tällä hetkellä ehkä vähän liikaakin sitä yrittäjyyden ja äh, oman äh, niinku itsensä johtamisen ja kaiken sen äh, tota, aatetta Ja sitten kuitenkin, mä oon vähän sitä mieltä, että aika monen kannattaisi olla hetki, vaikka viisi vuotta sitten, jos jos on ihan hirveä tuska, että tämä onkin ihan huono työpaikka. Mutta kuitenkin lähtee ainakin tekemään jotain, eikä sillä lailla, no, mun on pakko olla sitten yrittäjä, koska se on kuitenkin tosi, tosi vaikea, vaikea polku ja hyvin harva sieltä niin menestyy kuitenkaan. No, eli voisiko, vois, voisiko tämä jotenkin summentaa sillä tavalla, että ää... Joillain nuorilla saattaa olla vähän epärealistinen kuva siitä, että, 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 että minkälaista se työ on, just silleen, että se työn pitäisi jatkuvasti olla kauhean mm. hauskaa ja mielenkiintoista ja se ei saisi olla ollenkaan tylsää. Joo, ja siitä mä oon ja hyvin, hyvin, hyvin summattu, sitä mä oon vaan kokenut, että monet nuoret kokee tällä hetkellä myös vähän turhaankin tuskaa siitä, kun se ei ole sitä ää, niin mielekästä ja, ja merkityksellistä, koska... Kyllä siinä pitää tehdä enemmän ja saada sitä kokemusta ennen kuin sä pääset sit niihin asemiin. Ja, ja jos se tuska tuntuu niin pahalta, niin sitten oikeasti kyllä, kyllä se, sit se on se yrittäjämäinen ja yrit, yrittäjyys se oikea polku sitten. Mutta mut vähän ehkä myös turhan paljon ihmiset on, on tota, kärsimättömiä sen kanssa. Että et kyllä kyllä pitää myös sitä kokemusta olla ennen kuin pääsee sinne. Eli yksi, yksi, yksi tämmöinen... Niin kuin, Mä vähän kyyninen tänään. Mutta siis niin kuin yksi, yksi tämmöinen niin kuin, uh, ohje nuorille... Vähän kärsivällisyyttä. Olisi. niin, että kärsivällisyyttä Joo. ja tylsyyden sietoa. Tylsyyden sietoa ja sitten pitää ne tavoitteet, että mihin sä oot menossa. Ja on se sit, jos se ei oikein tiedä, nuori, nuorilla on myös just se, että ei hän sitä tiedä, että mitä haluaa. En mäkään tiedä nyt, mitä mä tuun kymmenen vuoden päästä tekemään tai halu, ö, tiedä kunnolla, että mitä mä sitten oikeasti haluan. Ni, niin, sitten se on paljon parempi kuitenkin kasvattaa niitä taitoja ja sitä kokemuspohjaa, vaikka se vähän vituttaisikin, koska mm, se, se, kuitenkin tulee tuomaan sulle mahdollisuuksia jatkossa. Joo, se oli paljon se hyviä pointteja, että niinku mä oon tosiaan itse ollut sijaisena yläasteella aika useasti omalla paikalla, kun on aina paikka, jota opettaja, niin siellä niin mä oon monesti näille lukiolaisille aina sitten niin kun nyt etenkin viime aikoina ää, niin kannustanut, että miettikää mitä te haluatte tehdä, että ei tarvi nyt valmista suunnitelmaa olla, mutta vähän niin sitä suuntaviivaa, että teillä on paperilla niin abc vaihtoehdot että minkä mukaan me ette, nekin vielä jakautuu, koska niin kuin, esille tämän juurikin nää, mistä nyt ollaan puhuttu, että esimerkiksi tämä automatisaatio ja sitten tämä niin kuin, oman, oman niin kuin polun löytäminen, kun meillä on vähän, mun käsitys on se, että meillä vähän on ollut tässä tällainen 5-60 vuoden sykli, että kun ö, on, on niin kuin julkisella sektorilla ollut paljon töitä ja sitten kun Suomi on sitten kuitenkin avautunut 30 vuotta sitten, niin se taas on muuttanut sitä systeemiä, että enää ei eletä suljetussa taloudessa ja jokainen joutuu itse tienaamaan sitä niin kuin oma elantonsa, niin se taas on muuttanut asetelmaa uudestaan, että enää ei tosiaan tuu, olla tuudittauduttu siihen niin kuin, että mä saan nyt varmaan työpaikan valtiolta, vaan pitää niin osata just niin tehdä. Ja, ja sitten toki se kärsivällisyys, että mä oon mietin, että mä varmaan, ää, ainakin kuvailijoisin perusteella, mä, mä, varmaan tuun siihen lokeroon, että on hyvin tyynenä katsonut, mitä mä teen, että, että, että silleen niin tiedosta, että ei, ei, ei niitä... Tota, urheiluveneitä tai helikoptereita, niitä ei heti vuodessa saa, että kyllähän se, niin kuin, jos yrittäjähommaakin miettii, niin se on ihan yhtä lailla iso maraton niin poliitikolle se, että pääsee eduskuntaan tai sitten urheilijalle, että se saa sen olympiamitalin. Että kyllä se yrittäminen, ja tulee paljon niitä niin esteitä, että joutuu lyömään ovet säppiä ja avaa, avaa, uudestaan sen niin sanotun juoksun, että aloittaa ihan suoraan maaliviivalta tai mm -hmm. lähtöviivalta uudestaan lähtee. Mitä, niin, mitä niin. olisi se, jos nostit tuon automatisaation mm -hmm. Automatisaatio on ensin, jos siihen vielä lisätään robotisaatio ja digitalisaatio siitä, että miten tosiaan tämmöinen yhteiskunta on isossa murroksessa, niin miten, miten sä näet, että minkälaisia, minkälaisia vaikutuksia sillä voisi olla nyt sanotaan 50 vuoden tähtäimellä, tai että kuinka paljon me voidaan ennustaa tulevaisuuteen sitten, että No se, on yliopistolla se tulevaisuuden tutkimuksen laitos, niin nehän osaa parhaiten tämän. Sehän on, sehän, on mielenkiintoista, kun saa niin kuin, käyttää mielikuvitusta ja vähän niin, katsoa sen hetkeä tilanteesta, että no, jos mä havainnollistaisin tämän tälleen nyt tämän muutoksen, niin mä sanoisin sen näin, että, että, se, muutos tulee, se muutos tulee niin nopeasti, että me vasta huomataan sit, kun se muutos on jo alkanut ja on puolessa välissä. Hyvä esimerkki on, jos niin sille demonstroin, niin on tämä tässä. Tämä, niin kuin, älypuhelin. Mä tuossa on jotain vanhoja videoita kahtelu 2007 vuolta ja sille tajunnut, että hitto, että mä oon silloin mennyt niin kuin lukioon ja kaikilla ollut Nokiat, niin se, että kun sinä syksynä Steve Jobs vaikka se keväällä esitteli tän eka iPhone, ja että kun se sieltä niin kuin lähti vyörymään sitten, ja sitten joskus armeija aikana 2011 rupesi olla jo porukalla älypuhelimi, että se tuli niin kuin siinä kolmen, neljä vuoden syklissä. No tästä nyt päästään siihen niin kysymykseen, eli Mä näen, että se muutos tosiaan tulee silleen naps, ja me ei ehkä itse huomatakaan sitä, että onhan niin nyt hyvä esimerkki Yhdysvalloissa piilaksossa, kun nämä kehittelee niitä autoja, niin siellä on niin kuin se prosessi on alkanut, se on niin kuin siellä, me ei ole vielä sitä nähty sitä hommaa isossa kuvassa, mutta se on niin siellä lähtenyt käyntiin, ja no ainakin Yhdysvalloista mä oon lukenut sen lääketieteeseen liittyen, että siellä ilmeisesti kääntyykö se nyt radiologitermi vai miksi se suomen kielen, niin heidän ammattikunnassa oli jotain maininta, että matemaattisesti katsottuna se tietokone tai tekoäly antaa paljon paremmat ennusteet ja niin kun, tulokset kuin ihminen omalla silmällä, että se löytää ne niin kun, siinä tutkimuksessa paremmin niitä terveyteen liittyviä asioita. Eli mä näkisin, että 50 vuoden päästä meillä on aika pitkälti automatisoitu ympäristö Suomessa, Etenkin niin kuin esimerkiksi maksupäätteet, niin minä menin viime kesänä Saksaan, niin mä maksun käteisellä lähes joka paikassa. Me ollaan aika niin kuin edellä Euroopan sisällä, että jossain Aasiassa, niin varmaan Japani ja Singapore on niin kuin samalla tasolla niin kuin meidän kanssa tai sille, että me ollaan heidän kanssa samalla tasolla. Mutta se muutos on tosiaan nopea, se on koko ajan käynnissä ja tulee vaikuttaa meidän niin kuin jokaisen elämään ihan tuolla niin kuin kodin asteellakin. Niin, tämä on itse jännä kysymys, jos miettii nämä, nämä itseohjautuvat autot, ja uh, jos nyt en ihan väärin muista, niin rekkakuski taitaa olla Yhdysvalloissa niin kuin kaikista yleisin ammatti. Niitä on, on siis Joo, niitä on tosi paljon. miljoona, kaksi miljoonaa, eh, en muista suoraan, mutta paljon joka tapauksessa. Ja, ja tota, ite näkisin, että se on ihan vaan ajan kysymys, että milloin, milloin huomataan, että tämmöinen itseohjautuva rekka on vaan kustannustehokkaampi ja huomattavasti turvallisempi kuin sitten taas ihmisen, ihmisen ajama. Ja, ja tota, se tietysti herättää sen kysymyksen, että mitäs, mitäs, nämä ihmiset, jotka tähän asti on ollut rekkakuskeet, että mihin, mihin ne menee. To, toki yhtä lailla silloin, kun autot tuli aikanaan, niin oli se, että, että mitäs hevoskuskit sitten. Mutta mut kuitenkin niin kun sanotaan, että tämmöiselle niin kun käden, töille tai tämmöiselle niin duunari, Duunar, niin kuin duunariammatteihin suuntautuville ihmisille kuitenkin on, on löytynyt hommia uh, tähän asti, mutta just se, että tämän robotisaation ja automatisaation myytä, niin, niin just se, herää se kysymys, että onko tämä sektori käymässä niin yhä pienemmäksi ja pienemmäksi ja mitäs, mitäs, mitäs sitten, niin että et, et ensinnäkin et ne ihmiset, jotka tällä hetkellä tekee niitä töitä, niin, niin sit jos ne työpaikat lähtee, niin mihin töihin nämä ihmiset sitten kouluttautuu seuraavaksi. Ja se, että mitäs ne ihmiset tulevaisuudessa, jotka niin kuin ehkä tämmöisessä perinteisessä maailmassa olisi suuntautunut tämmöisille aloille, niin mitä töitä sitten niin kuin nämä ihmiset tekevät tulevaisuudessa. Niin miten mä, mä oon käsittänyt, että se ongelma ei ole silleen siinä, että, että tulee teknologista kehittymistä, koska se kuitenkin lyö, luo sekin työtä ja erityyppistä työtä. Mutta se vaan, että jos se tapahtuu tosi nopeasti, että et niinku jää massoittain työttömäksi ihmisiä, eihän se ole sitten hyvä niille yrityksillekään, koska ei ole enää rahaa mitä käyttää näihin palveluihin. Niin, mutta mun on tosi vaikea sillä lailla, onhan se nyt tosi mahdoton ennustaa tulevaisuutta, mutta mut nähdä sellaista tilannetta, että missä kaikki automatisoitaisiin niin nopeasti, että meillä, meillä tulee massatyöttömyys siitä ja sitten yritykset ei enää saa rahaa kuluttajilta, ja sitten koko homma kusahtaa, ää, tulee lamaa. Et se, se ei silleen kävisi järkeen missään suhteessa. Toki se voi vaan olla niin nopeita päätöksiä, mutta vaikea jotenkin nähdä. Mä, mä oon aika positiivinen tosta että et työ muuttuu. Ehkä ainoa ongelma, mikä siinä voi olla, on se, että... että tota, tai siis ainoa ongelma, mutta tosi iso ongelma on vaan just siinä, koska kyllä tätä työttömyyttä nyt tulee näihin tiettyihin aloihin, jotka tulee katoamaan, ja sitä on aina tapahtunut, mutta just se, että onko meidän sitten ne työt, mitä me luodaan uusina töinä, sanotaan vaikka konsultti firma sitten, tai, tai konsultointi siihen järjestelmään, mikä on synnytetty nyt automatisoinnissa, niin onko se niin haastava, että siihen tarvii jo niin, no A, kapasiteetti fiksun kaverin ää, ymmärtämään tätä systeemiä, ja onko meillä aikaa kouluttaa sitten, vaikka sanotaan rekkakuski haluaa nyt konsultiksi että miten näitä systeemeitä pyöritetään, niin pystytäänkö me tuommoiseen muutokseen yhteiskuntana valmistautuu Ja tuohon just toi jatkuva oppiminen on, nimenomaan aika kynnyskysymys, koska mä en sen pidä millään tavalla fiksuna sitä, että meillä on yliopistoputki tai, ammattikorkea ammattikouluputki, ja sitten sen jälkeen ollaan työelämässä, ja, ja tota, Totta kai sä saat lisäkoulutusta ja voit itse oppia, mutta kyllä me vaaditaan myös tosi vaikeisiin ammatteihin, ammatteihin todella niinku laajaa kouluttautumista. Et ei sitä nyt ihan aina vaan netistä mennä oppi opiskelemaan, että hei, mitäs tämä järjestelmä toimii tässä kyseisessä ä, yrityksessä. Ni, niin ehkä enemmän huolettaa se, että onko meillä mitään tukitoimintoja näihin uudelleen kouluttamiseen ja tuleeko siitä niin, kova NS-teknologia viha, mitä nyt varmasti on ollut aina, kun on, on tullut murros, että et, et, ennen oli hevoset, nyt tuli autot, perkele, autot, minä haluan hevosen, ja, ja tehtaat, kun alkoi automiittisoimaan, että et kyllä minä käsin haluan mieluummin nämä purkkini purkittaa, ää, niin kaikkeenhan tulee sitten vastareaktio siitä, että jos, jos jää työttömäksi, niin et miten, miten me voidaan niin kuin, nämä ihmiset, ää, miten näille ihmisille, jotka... Jo, jo, joka jää työttömäksi vaikka teknologian muutoksen takia, niin miten me voidaan välttää se, että ne ei syrjäytyisi. Ja myöskin, mikä mua vähän huolettaa myös on, on, että tällä hetkellä meillä on edelleenkin suomalaisessa yhteiskunnassa, mikä on kuitenkin hyvinvointivaltio, ää, tosi iso syrjäytymisriski. Ja se mun mielestä ehkä vähän liittyykin tähän, miksi on työ muuttuu epävarmaa ää, työtä, Meillä on ihmisiä, joille tulee semmoinen fiilis, että mä oon jäänyt nyt tämän kehityksen ulkopuolelle. Ja miten me voitaisiin nostaa nämä ihmiset nimenomaan takaisin sinne. Et mä kohtaan jatkuvasti itse asiassa työssäni semmoisia ihmisiä, jotka on niin sanotusti negatiivisia teknologian suhteen, koska he eivät kunnolla ymmärrä sitä ja heille on tullut semmoinen niin iso kynnys kynnyseys lähtee tähän mukaan. Koska esim. mun taustat on se, että mä oon opiskelu tai tehnyt teatteri, ihan peruskoulut käynyt ja vasta ammattikorkeassa sitten esim. tutustunut teknologia-alaan. Okei, okay, mä olin siinä vaiheessa vielä hyvin joustavassa vaiheessa, ää, missä pystyin omaksumaan tietoa aika hyvin, mutta mä en näe mitenkään mahdottomaksi, että me pystyttäisiin näitä ihmisiä, jotka on jo kokenut semmoisen, että teknologia on negatiivinen asia, murtaa kaiken tylsää ää, perhana, mä haluan mun 330 takaisin, Ää, niin nostaa sitten tähän mukaan taas, että et yhteiskunta on nyt siinä pisteessä, että kaikkien on pakko vähän niin joutua jatkuvasti opiskelemaan ja oppimaan uutta ja olemaan nimenomaan ää, kiinnostuneita näistä aiheista. Et, et mä en näe, että, tai miten me voitaisiin kannustaa tuohon? ja mitkä on ne mekanismit, se mua kiinnostaa oikeastaan. Miten sä Manolis näkisit tämän niin politiikan vinkkelistä? No mä voisin sanoa näin, että katsoo taas maailmanhistorian niin kaarta, niin, niin kyllähän valtiot tulee automaattisesti taas myössä, että se on ne yksilöt, ja sitten niin kuin nyt tässä pohjoin, kun kuuntelin teikäläistä ja sitten miettii taustaakin, niin, niin, se lähtee se muutos tahtelleista pienistä keskittymistä ja ryhmistä. Yhdysvalloissa se on se piilaakso. Kiinasta mä en nyt osaa sanoa, mikä se paikka on, mutta Kiinassakin on oma piilaaksonsa muodostumassa. Sitten Suomessa, niin kuin, että se on, niin kuin Suomessakin sama homma, että meilläkin pitäisi olla näitä keskittymiä. Se, joka pitää se aloitekyvyn käsissä, niin se kyllä ohjaa myös politiikkaa. Siis silleen, jos se ei se millään tavalla ole tällainen arvoihin liittyvä, että se on enemmänkin just tekninen, että miten saadaan ihmiset työllistettyä. Mutta mä näkisin, että miten tämä muutos tulee nyt meneen, tai nyt on ennuste, niin on se, että, että, meillä valtio tulee tämän asian suhteen vähän niin kuin hitaasti perässä. Yritykset ja nämä niin kuin niin ne kehittää niitä uusia, uusia välineitä, millä niin kuin valmistetaan tuotteita ja, ja sitten siihen liittyen tukevat niin työpaikat, niin sitten niin yliopistokoulutuskin joutuu sitten itsestään siihen niin muokkautumaan. Mä näkisin, että Suomessa nyt on se ongelma, on tietysti mun näkemys, että meillä on yliopistomaailma vielä niin, niin vahvasti valtion, valtion, kontrolloima ja se rahoitus, niin, niin, että jos sitä vapautta saataisiin enemmän ja rahoitusväyliin, niin sitä kautta myös ne suomalaisten niin edellytykset niin koulutuksen puolta niin tukea ihmisten niin kuin elämää ja tällaista, niin, niin, niin se vaatisi tosiaan muutosta ja siitähän olikin mun mielestä jossain, ja siis he kolumnissa kolmannessa vuosi sitten, että et, niin se pääteesi siinä kirjoituksessa oli, että et Suomen, Suomen niin sijoituksessa tämä maailma hyvällä sijalla, siis yliopistosijoituksissa, mutta me ollaan edelleenkin niin kaikilla aloilla hyvinkin keskinkertaisia, että meillä ei ole tällaisia selkeitä niin kuin yksittäisiä tai toimialoja ainelaitoksia, jotka niin pomppaa Yhdysvalloissa se on hyvä, kun on sinne vaihtoonkin menossa, niin näkee niissä yliopistojen sivuilta, kun käy tsekkaa Wikipediat ja tällaiset, niin sieltä näkee sen, että okay, tämä laitos on rankattu viidenneksi USA sisällä ja näin, niin sit se näkyykin myös sit heidän niin kun, et millaista niin kun väkeä he tuottaa markkinoille sieltä löytyy sitten alumneista niitä nimiä, jotka ovat mennyt elämässä eteenpäin ja muuttanut sitä yhteiskuntaa. Mut tosiaan tuossa äsken, äsken, sanoit, että, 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 että äh, on mahdollista, että valtio ei pysy tavallaan tämän muutoksen mukana, niin äh, tuosta tuli mieleen se, eikö nyt, nyt Helsingissä just tämmöinen niin koodarikoulu oli Ai. niin, niin tuota... sitä? Joo. Talvella siitä toisessa sarjassa. Joo, oli nyt, oli, nyt oli kans ihan niin kuin Nyt on tuore... niinku aloittanut ensimmäiset no, ihmiset Sitten, siellä. Siitä, siitä oli tuore artikkeli. Niin oli... mä nyt oikein, että oliko sekin siis yksityinen yritys, joka siinä oli taustalla. Joo, se on tota, mä muistan äh, su sitä. Niinku Ilkka Paanan Supercellilta on laittanut siihen paljon. Niin oli, joo. Ja, joo, ja oli. Supercell keräsi siihen, Et se on niinku, tavallaan säätiömuotoinen. säätiömuotoinen, mutta yksityinen, mm, niin, yksityinen aivan, toimiva, mm, ei, mm. ei millään tavalla niinku, valtion. Tuossa vaan niinku, se just se esimerkki, että et se on vähän sama kuin jos sä oot kärsimätön, siis nyt puhutaan ihmisestä, sä oot kärsimätön, sä haluat jotakin tai pitäisi tehdä joku, jos kärsimätön, niin jos, jos sä oot sen verran häikäilemätön, niin sä kyllä teet sen, sä et odotaa, että se auktorite et, että, että, sä mielät auktoriteetti, tekee se sun asia, minkä sä on tehdä. niin vähän tulee se fiilis, että tässä on niin Kyllä siis politiikassa kaikki puolet tiedostaa, ne kaikki tiedetään, että okei, mitä meidän pitäisi tehdä, mutta kun politiikan ongelma on sitten se, että kun on erilaisia näkemyksiä, mitä asia tehdään ja neljän vuoden sykli aikana, niin se, se vaan niin hidastuu siellä. Et ihan kuntapolitiikassa on sama homma, että teet aloitteen jostakin simppeli asia, niin siinä voi mennä vuosi ennen kuin se vasta, niin kuin menee käsittelyyn. Ja sitten ihmetellään, että kun, niin kuin, yhteiskunta tulee niin perässä. Et sinänsä niin kuin mä just näen, että se on yksi koulutuksen muutos on tärkeä. Että, että niin että voiko, tulevaisuudessa nähdäänkö me enemmän tämmöisiä niin yksityisiä toimijoita, joko sillä niin kuin yritysten rahoittomia tai sitten niin kuin, ää, säätiöitä, jotka sitten kouluttaa ihmisiä ja, ja sillä tavalla, että tuleeko tämän tyyppisestä koulutuksesta sellainen niin kuin, ä, yleisempi koulutusmuoto tai nykyistä yleisempi koulutusmuoto sitten esimerkiksi korkeakoulujen rinnalle. – Mä voisin tiivistää yhteen lauseeseen eli sitten jos ja kun ä, lakiteknisesti, niin kuin lainsäädännöllisesti sitä rimaa tiputetaan alas tai sallitaan Yksityiset yliopistot tai muutenkin tämä yksityinen puoli enemmän, niin sitten se, niin se pato murtuu ja sieltä lähtee niin kun sitten virtaa tavallista enemmän vettä, että sitä ei säännöstellä sitä. Niin mä näen, että se on se tilanne. että et Sitten kun se tule, tapahtuu, niin sitten alkaa myös mahdollisesti se innovatiivisuus vielä lisääntyä Suomessakin. Mulla on ainakin se toivomus, että totta kai pitää olla tuollakin yksityisiä toimijoita ja sieltä mun mielestä parhaimmat keksinnöt nyt tässä vaiheessa niin kuin nopeasti, niin kuin, niin kuin puhuttiin, että nopeasti voi kokeilla ää, asioita. Et vaikka tuo Hive esimerkki, se on tosi autokoulu, siellä ei yhtään opettajia, niin mikä tota, yliopisto, Suomessa valtion rahoittama, uskaltaisi mennä tuohon tai saisi mennä tuohon. totta kai me tarvitaan tuota kokeilemista. Mä vaan toivon sen kanssa, että se perusopetus Suomessa pysyy ilmaisena ja erittäin laadukas koulutus kaikille. Toivon, että se ei murra sitä systeemiä kanssa. Jonkinlainen puoliksi yksityistäminen. Mutta kyllä mä tiedän, että esimerkiksi Aalto-yliopistossa on hieno hanket, missä just koulutetaan itse asiassa aika vanhojakin jo valmistuneita, oliko, oliko ne konetiekkareita. Ja heille, heille opetetaan itse asiassa koneoppimista nyt. Niin kuin aalto struktuurin mukaan. Kuudelle, että oliko se 40-50 kavereille, niin mä näen, että miksei se voi olla joku valtiollinen yliopisto, joka kokeilee tuommoista. Mutta mä veikkaan, että tarvitaan nimenomaan yksityiseltä sektorilta noita kokeilijoita, jotka näyttää vähän, että mikä voisi toimia, niin siitä uskaltaa valtiokin liikkua sinne päin. Mut se on vaikea nähdä. Varmaan, varmaan niin kuin sanoitkin, että jos, jos säännöstelystä päästään vähän eroon, niin kyllähän sinne tulee kaiken Ja nyt kaikki, kaikki nuo verkkokurssit, verkkomuotoinen opiskelu, se, että mitä voi vaikka sit VRn kautta virtuaalisessa todellisuudessa, että pystykö sitä kautta ympäri maailmaa mennä vaikka yhteen huoneeseen. Meillä oli itse asiassa siellä Junctionissakin haasteena semmoinen, että voisiko kirurgisen operaation tehdä etänä virtuaalisessa todellisuudessa. Ja siihen tuli ihan mielenkiintoinen ratkaisu, että kyllä se niin mahdollista varmasti jossain vaiheessa on, ja varsinkin kun vaikka tuossa alassa, niin kyllähän koneet voi paremmin tulevaisuudessa leikata, ää, vaikka ää, mikä, mitä tahansa nyt kirurgit leikkaa, niin, niin tota, se voi olla yhtäkkiä silleen, että sä oot Suomessa virtuaalilaiset päässä ja ohjaat siellä robottia, joka leikkaa jenkeissä ihmistä, että et kyllä varmasti aika mielenkiintoisia ammatteja tulee olemaan ja eri, erityyppisiä juttuja enemmän kokemustakin, että kun mm. sä näet, mitä se Jenkki, tai mitä, mitä Suomessa tehdään, niin se Jenkkihän kahtoo viesti ja tuolla tavalla, kun se tekee, no. ei tarvitse lentää Suomea. Tuosta Tost, robottikirurgiasta tekisi mieli, mieli, ottaa niin kuin aasinsilta ja lähtee okay. lähteä puhumaan siitä, mutta musta tuntuu, että siihen, <laughs> siihen <tulee laughs> niin varmaan sit voisi tehdä ihan niin puhua kaksi tuntia itsessään, se on myös tosi mielenkiintoinen aihe. Uh, mutta jos vielä tavallaan tiivistää tähän loppuun, yksi, yksi sellainen, mikä jos, jos itse yrittää jollain tavalla summata, summata, tätä, niin, niin tuntuu siltä, että että se vastuun, henkilökohtaisen vastuun määrä on sellainen, mikä, mikä tulevaisuudessa kasvaa yhä enemmän. Kyllä, että, että, vaikka, että vaikka, varmasti niin yhteiskunta pyrkii niin antamaan niitä mahdollisuuksia ja, ja tavallaan, niin kuin, että valtio tulee satsaamaan siihen, että, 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 nuoret ei syrjäydy ja on, on tämmöisiä niin tukitoimia siellä ja, siis niin kuin, että ja, ja, myös, että panostetaan koulutukseen, mutta mut vaan se, että... että, että niin se vastuu vastuu siitä oppimisesta, niin se, sen, sen, sen määrä tulee, tai jotenkin tuntuu siltä, että se varmasti tulee kasvamaan. Ja, ja se myös niin kuin, se sit tarkoittaa sitä, että et meidän niin kun yhteiskuntana olisi hyvä miettiä, että miten, miten me myös saadaan sit kannustettua ihmisiä ottaa niin kuin itse sitä vastuuta asioista, eikä vaan niin kuin, et, ettei niin kuin yksilöt ikään kuin tuudittaudu siihen ajatukseen, että että no, valtio ja yhteiskunta pitää meistä huolta, vaan, vaan myös... Niin kuin mun mielestä tosi hyvin, ja, ja, mä oon huomannut se, että se tuntuu jo nyt aika monessa nuoressa, että huomataan, että saat vastuussa aika paljon itse siitä, että mitä se tulevaisuus tulee tekee, eikä ole turvallista fiilistä oikein kellään. Totta kai on niin kuin paikkoja, mitkä on huippuja ja pitkä ura pystytään tehdä siellä. Mutta toi, toi on tosi hyvä pointti, että toi yksilön vastuu on aika tiukka ja pitää ollakin niin. Tai tämä koen ainakin, että se on, se on ihan hyväkin. Sitten mitä mä toivoisin vaan sitten, että ää, tulevaisuudessa, kun se yksilön vastuu on aika korkea, niin sitten on myös mahdollisuuksia opiskella ää, uusia juttuja ilmaiseksi ja myöskin, että työnantajat mahdollistaa uudelleen kouluttautumista. Että noit mä niinku toivon, että Pyritään painottaa. Mä taisin lukea niin huolestuttavan tilasto esimerkkinä niin nykyisistä yrit yrityksistä, että ää, 75 luvulla ei ole ollut, viimeksi 75 luvulla niin vähän ollaan panostettu rahallisesti yritysten omien työntekijöiden kouluttamiseen, vaikka se on ollut niin framilla tällä hetkellä, että tota, tätä omaa tietotaitoa pitäisi kasvattaa. No, Joo. Se oli mullekin. Toivottavasti kipä? mä oon oikein. Että mä en nyt vaan <laughs> ottanut lähteeksi tää väärää tietoa. Mutta, joo, kun, vaikka se on ollut niin paljon puheessa. Joo. Mm. Miten? Sitten ihan loppuun. Nyt meillä varmaan aika alkaa, aika alkaa ole finiitto. Uh, Haluttaisitte heittää kuuntelijoille, katsojille jonkun, teidän mielestä, niin kuin yhden hyvän kirjan tai vaikka yhden erittäin hyvän YouTube-videon, mikä jollain tavalla liittyy tähän aiheeseen? Tuleeko mieleen? Tuota, siis paljonhan löytys kaikenlaista ja kuitenkin niin kuin kirjallisuuskin on sellainen, että niin menee sykleissä. Mutta mä sanoisin nyt, jos jonkun haluaa lukea niin kuin suomalaiseen yhteiskuntaan liittyen, niin öö, tai nyt ei ole suoraan sitä mainosta, mutta mun mielestä se kirja on oikeasti hyvä, tämä on ihan yritän niin eli lepomäen vapauden voitto, että siinä niin kuin, hän yrittää niin kuin, luoda omaa maailman selitystään tälle maailmanhetkelle ja siitä kautta sitten taas vastaamaan, että mitä meidän pitäisi niin nyt Suomessa tehdä, eli sehän on sitten niin kuin keskustelu, toinen keskustelu, että ollaanko me niistä kaikista koissa samaa mutta lähinnä se, että hänellä niin kuin se kirjasta näkee, että hänellä on niin kuin tilannekuva, hän on niin kuin luonut tilannekuva ja hän nyt lähtee miettimään, että miten tämä asia ratkaista. eli hänellä on niin kuin jo mielessä, että miten tulevassa lähdetään, niin pitäisi Suomea lähteä kehittämään, eikä sille, että mennään niissä vuoden sykleissä, että mennään joka vuosi edu eduskuntatalolle kansanedustajana ja sitten ei niin kuin mietitä sitä isoa kuvaa, että vaan ratkaistaan asioita. Että kyllä niin kuin, tästä niin kuin päästään siihen, että kyllä niin kuin hän on nähnyt sen, että, että perustilistä, kun on koko ajan niin kuin niin näkee sen, että hän, hän niin kuin on jo nähnyt jo vuosia sitten, että se yksilövastuu, mitä mainitsit, niin se tulee lisääntyä. Se on niinku väjäämätön tulevaisuus tällä hetkellä, että me ollaan menty niin, niin pitkään sillä, että sä oot saanut niinku, vähän niinku aivot marikkaan menolla niinku mennä, mennä niinku valtion tukemana. Mä toivon, että meillä on edelleen se minimituki valtiolta ja niinku tämä ilmainen koulutus, minkä mainitsit ehdottomasti, mutta se vaan, että tämä markkinoiden niin, kuin globaali, niin kuin globalisaatio on johtanut siihen, että se oli, niin kuin oma, oma mark... vaikka se on kuinka hyvä, niin joku muu voi olla toisessa maassa parempi, eli se vaatii sitä. Mutta kirjana niin Elina Lepo, vapauden voittaa se niin tämän ajan kuvauksena siitä, että mitä, me, mitä pitäisi tehdä tulevaisuudessa, mitkä asiat on. Joo, mulla on varmaan toi drive, mikä se on, the amazing truth what motivates us, eli mikä, mikä meitä motivoi, ja se on mun mielestä Yrityksi, yritysjohtajalle on erittäin tärkeää, miten työntekijöille voi laittaa sellaiset puitteet, että ne on oikeasti motivoitunut. Ja liittyen ehkä tähän nyt, että, että niin merkitykseen ja motivaation työpaikalla, niin liittyy just siihen kanssa, että, että nuorten kannattaa lukea myös se, niin ne ymmärtää, että mistä koostuu asiat, mistä tykätään. Eli Tribe, olik, mä en muista nyt, onko sen nimi, että The Amazing Truth What Motivates Us, vai joku... No, no muutkin. löytyy. H. Pikku, oh, niin, varmasti löytyy. Joo. Mm. Mut yes. se, on, se on ihan helppolukuinen hyvä kirja. No niin. Mut hei, loistavaa. Kiitoksia meidän molemmille vieraille, kiitoksia katsojille ja kuuntelijoille. Äh, muistakaa seurata meitä sosiaalisessa mediassa, löytyy kaikilta kanavilta tai alustalta puheenaihe. Ja ensi kerralla nähdään.